niin, täällä on koittanut syksy. Viimeinen kukka, joka kukkii syksyllä, on tässä ja täällä on empun kesää nukkumaan paikka, joka pannaan kohta kesää teloille. Täällä on tällaista. Täällä on syksy. Syksyn tunnelma. Tervetuloa. Ja terve menoa. Pohjalaisittaa. Tervetuloa. Ja terve menoa. Ja pitkän sapelit heilahtaa. Täällä on tämmöstä tunnelmaa verannalla. Verannalla täällä. Vaikka olla aika vailla syksyä. Syksy. Syksyä lähtekin. Syksy on syksy. Syksy on syksy. Syksynen maisema. Syksy tekee syksy. Täällä tekee syksy. Syksyä täällä tekee. Täällä on syksy. Syksy. Kaikki on syksyssä. Syksy on koittanut. Nyt on kuiva. Tää kävelee vaikka sukkasillaan, mutta kun kesä on ohi. Ei enää kesällä pysty kävelemään sukkasillaan, niin pirun kosteita. Oli kosteita. Kosteita, kosteita oli kyllä. Täällä on syksy. Syksy on koittanut. Syksy on koittanut. Tällä viisiin täällä.